Me meinaan tänään tehdä kotitreeniä, mulla on tämmönen nauha. Niin mä ajattelin, että jos mä saisin tätä jotenkin hyödynnettyä. Siis joka kerta kun me selaan TikTokia, niin me diagnosoin itselleni jonkun mielenterveysongelman. Koska kaikki on niin semmosia piirteitä ja iloisia siellä, niin mulla tulee semmonen, että onks mun joku vika, kun mä en jaksa olla tolleen tanssimassa. Siis toi on aika pelottavaa toi Jenkkien koronameno. Ja mä oon yllättynyt, miten vähän Trumpi syyllistää muita. Ois jotenkin normaalimpaa, että se syyllistäisi hirveästi kiinalaisia tai eurooppalaisia. Tai ehkä se on syyllistänytkin. Sieltä on varmaan nähnyt ketään nyt. En minä ole nähnyt ketään. Minä olen tää karhupesässä. Minä en ole nähnyt ketään, kun olen käynyt kaupassakaan. Mutta joo, on kyllä outoa, kun ei oikein voi tehdä mitään. Ei voi tehdä mitään, eikä mennä minne, eikä mitään. Niin. Mutta nytkin minä kävin postissa vaikasti, niin niillä oli semmoinen pleksi tai semmoinen siinä niinku eessä. Niin, että kato. Ja kumihanskat oli kans, tai sillä, että ne oli ihan silleen varautunut, mutta... Eihän se nyt hirveästi vaadi, että kaupan kassallakin joku sen saa. Juu. Mitenhän se Martti Ahtisaari, siitä ei ole kirjoitettu mitään. Niin, totta. Että se on kyllä niin, kyllä se on ihan pelottava tauti. Niin. Soitellaan. Juu, moikka. Ja äläkä liitua liikaa. Pitää olla varovasti, että pysytään hengissä. Niin, niinpä. Soita mulle aina välillä, moi. Moikka. Mie putsasin, tai siis siivosin, mikä se on? Pesin mun tyynyn. Toi kätevä, kun tuossa on toi kuivausohjelma, niin se kuivuu silleen aika kuivaksi. On se vielä ihan vähän kostea, mutta pitäisi pestä kuulemma 3 kuukauden välein. Mie en pese kyllä ihan niin usein, mutta pesen aina kun muistan. Tiedättekö te sen biisin, se You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. Mä oon aina ajatellut, että toi lasten biisi, kun mä en oo ikin silleen ajatellut niitä sanoja, mutta nyt kun mä aloin ajattelemaan, niin mä oon jotenkin järkyttynyt. Sinä ja minä, baby, ei ole muuta kuin nisäkkäitä, joten tehdään se samalla tavalla kuin Discovery-kanavalla. Mä oon oikeastaan järkyttynyt, koska mä en oo ajatellut asiaa aiemmin. Siis täällä alkoi yhtäkkiä sataa lunta. Siis mä en oo nähnyt lunta moneen kuukauteen. Siis mä oon kyllä vähän surullinen olo, että talvi meni tänä vuonna väliin, koska kyllä mä olisin tämmöstä voinut katella enemmänkin. Me tuli katsoa sitä lumisadetta, mutta täällä ei ole kyllä lumesta tietoakaan. Siis tää aurinko lämmittää niin paljon, että tulee melkein kuuma. Ja kun mulla on pitkät kalsarit, niin mulla tulee oikeasti kuuma. Oi! Kauhean terävä veitsi. Mun pitäisi erottaa mun omat veitset, koska... mä oon terottanut moneen vuoteen, tai siis ikinä. Annetaan niiden olla 3 minuuttia. Musta vaan tuntuu, että me tuhoa mun kengät. Sua pitää muistaa siellä ylhäällä sellainen, että sä jäät sinne sellainen, että et sä oo silleen... Miksi? No et sit tota hyötyy. Että sä oikein niinku tunnet sen, että sen pohkeet on silleen... Toivottavasti kukaan ei tuu kerää näitä. Kui? Mitä kui? No ei noita saa poimia. Ne on niin kauniita. Niin. Paitsi kyllä jotkut kauniit asiat voi poimia. Voi vittu. Onks tää joku reitti? Oho. Onks tää joku reitti? Kaikki on reitti, kun niistä menee. Siis tää tuoksuu tällainen
kevät. Niin tuoksu. Mitäs vittu? Onks tää hyvä? Tää on täydellinen. Aika rohkeet syödä paljon käsi. Oikein täys kyllä. Mitä? Toi näyttää vaaralliselta. No, kyllä lapset on tehty siihen, että ne vähän kolhi itteensä. Kyllä ne kestää sen. Se missä on nää... Apua. Apua hikko. Vittu mikä hikko. Tää on mun lempisuklaata. Tämmönen Pirkan patukka. Nugaa. Pirkan patukka. Yäk. Mä haluaisin, että tää hauskaa tapahtuisi, että joku menisi tosta sillä jollain skootterilta jollain. Ai onko se hauskaa, että joku menee tosta skootterin? Niin se siinä... Skootterin. Niinku sähkövotkulauta on varmaan sana, mitä haet. No eikö sanotaan skootteri? Niin jos skootteri ehkä. En mä tiedä, mitä mä alan päteä, kun mä en tiedä mistään mitään. Mun mielestä ihmiset sanoo niitä skoottereiksi. Nyt on kanssa sallittua, sit jos tulee lämpimät ilmat, niin ei ole niinku pussikaljatella kavereiden kanssa. Jos ei niinku kuitenkaan lääpi niitä. No ei sitä varmaan suositella, mutta kyllähän sitä varmaan porukka tekee ja alkaa tekee. Tai niin kuin, miten niin kuin nyt tässä, jos me puhutaan, niin miten me, niin kuin, et, miten me tartutettaisiin nyt toisemme? No kyllähän tässä tartuttaisi helposti, jos hengaa näin lähellä. Ei vittu. No ei se uskalla tänne tulla. Ihan vitu raskas. Nyt se on tullut, että hän ei edes huomaa meitä. Mutta siis kun ne oikeasti näkee ihan pienenkin liikkeen. No, tota, kato, niin. Kato. Nyt toikin heti kiinnostui silleen, että mitäs täällä? Kelän nää lokitkin vaan täällä elää, eikä ne tiedä mistään koronasta mitään. Siistin näköinen kyllä toi Pasila, kun kattoo täältä. Mitä niitä kaikkia tervehdyksiä on nykyään? Mitä on? Eiks tää ollut joku? Mitä vitun terve... Ai... Koronatervehdyksiin. No ainakin on tää. Mikä toi oli? No, tää nyt on varmaan aika paha, kun kädet koskee. Mutta eikö se ollut joku? No varmaan... Siis en mä... Onks tää joku Iltalehden artikkeli, missä olet näitä... Varmaan. Ottanut? Voitko tehdä? Noin. Ja sit... Niin eikö tää ollut joku? Onks tää no, joku? No varmaan. Tuntuu vähän epäluontevalta. Donald Trump on ollut aikaansa edellä. No kuin niin? No kun se on tervehtynyt tolleen. Apua. Musta järkyttävä. Tosin naisia vaan. Oliko se joku nimi, jos näkee sun niinku kasvoja? I see faces. I see, mikä I see faces? Onko se joku hashtag niinku... Hashtag I see faces. Aa. Mitä noita taiteilee tuolla? Ne heittelee jotain... Jonglööraa. Eikö se ole jonglöörata? Joo. Ja eikö englanniksi se ole niinku juggle? En mä tiedä. Mikäkö toi on? Siinä on jotain uhrattu. Mä en nykyään osaa yhtään ottaa mitä IG-kuvia. Mistä mä otan tosta? Siis mä en jotenkin usko näihin kuviin nyt yhtään. Anteeksi Herran Jumala. Mä laitan vähän pellavan siemen rouhetta, koska siinä on jotain hyvää. Mulla on tänään ollut ihan järkyttävän tylsää. Mä en tiedä, mitä mä tekisin. Ja sitä on vähän tylsää, kun ei oikein voi nähdä ketään. Mulla on hirveän ikävä mun kaikki kavereita. Siis kyllä en mä nähnyt ketään muut kuin tuota Mikkoa nyt niin kuin viimeisen kuukauden aikana. Mut kiinnostaa kyllä, että pystyykö mä pitää synttäreitäkään, koska mulla on kesäkuussa synttärit, mutta kun ei voi tietää, ei niin kuin, tässä vaiheessa ei tiedä mitään. Ja sekin, että vaikka niin kuin, sais nähdä, niin en mä tiedä haluuks mä. Tai sillä, että kaikki niin kuin, isommat kokoontumiset tuntuu tällä hetkellä jotenkin tosi kaukaiselta ajatukselta. Mutta se on musta oikeasta outoa, että vaikka niin tämä on ollut kaikki aika inhottavaa, niin jotenkin tähän tottuu. Tai sillä, että tämä voisi olla paljon pahempi. Siis mä oon jossain ihan ihme metsässä, mä en tiedä mikä tää on. Tää on niinku tämmönen, missä pystyy, siis täällä pystyy kiipeilemään.
Siis täällä kasvaa vaikka kuinka paljon jotain kukkasia. Siis vitsi, mä olin ihan silleen, että mulla on kauhea nälkä ja et vitsi kun pitää tehdä ruokaa. Mut mä unohdin, että mulla on eilistä ruokaa täällä. Ja kauhea nälkä. On yksi keino kunnioittaa elämän kauneutta. Oot sä ikin syönyt sitä valkosipulimössöä, mitä äiti tekee? En ole vielä tykkää valkosipulista missään muodossa. No, tiedät sä sen valkosipulimössön? Me näytin sitä mun seuraajille, niin sitä lähti ihan hirveän moni tekemään. Niin toi Iltalehti otti muhun yhteyttä, että ne halusi tehdä sit jutun. Mä en tiedä, tekeekö ne sitä sinne printtiin tai sinne lehteen, mutta ainakin niin kuin nettiin tulee juttu. Niin, mutta laita mulle sitten tuohon WhatsAppiin. Mie haluan kaikki. Mie en ole nähnyt mitään sun filmiäkään. Niin, en mä ole laittanutkaan pitkään aikaa mitään. Ai jaa. No, laita sit mulle ja niin, jos on kiva nähdä.